Tänään arvostelussa. Tänään arvostelu Hardball Jaffa, Navapiri Jaffa. Leppa uutu. Siinä tommosia, mitä tomaatteja nuo? Nämä on karpalopuolukka limppari. Ai jaa. Se on tällaista punaista. Tässä on revontuleen kuvia. Ja tämä on Maria juomaa. Ja elokuvateattereissa. 15.10.2010. Nyt tuuteselostus. Näin. Tällä kertaa. Joka kortissa. Koodilla leffaan. Mennäänkö? No niin. Huikka. No, mikä on arvosana? Hyvin kirpeää ja makoisaa. Minä tykkään tästä limpparista. Vain 80 kaloria. Vittu 4%. Hyvä on. Ostakaa. Pano, mikä on arvosana? Tämä on 9 limpparia.